Yhdysvalloissa vietetään suomalaisten ja ruotsalaisten siirtolaisuuden alkamisen 375-vuotisjuhlaa. Paikalla on Ruotsin kuningaspari ja Suomea edustaa eduskunnan puhemies Eero Heinäluoma puolisoineen. Juhlapäivän tapahtumat keskittyvät Pennsylvaniaan ja Delawareen, minne ensimmäiset siirtolaiset saapuivat perustamaan uusi Ruotsi-nimistä siirtokuntaa vuonna 1638. Ohjelmassa on yritysseminaari, seppeleen laskuja ja purjehdusta. Uuden Ruotsin siirtokunnan historia oli lyhyt isompien siirtomaavaltojen puristuksessa. Se jätti kuitenkin merkkinsä alueen historiaan, kertoo Delawaresta Olli-Pekka Sulasma. Kristiinanjoen rannassa Delawaren pääkaupungissa lepää laiturissa purjelaiva Kalmar Nyckel. Se on mahdollisimman tarkka kopio laivasta, joka 375 vuotta sitten toi ensimmäiset suomalaiset ja ruotsalaiset siirtolaiset Yhdysvaltoihin. They arrived in the spring with a shipload of young able men who were able to cut down trees and clear fields and build a fort, and they were able to have a harvest by the end of the season. So when the ship came back in 1640, everybody that they had left was still alive. Herbert Rambo pystyy jäljittämään sukujuurensa uuden Ruotsin siirtokuntaan. Peter Rambo was a Swede from outside of Gothenburg who came with the first colonists in 1640. In 1647 he married Britta Matt's daughter. Britta Matt's daughter came from Vasa, Finland. Sukunimi vääntyi ruotsalaisesta kotipaikasta Rambärjetistä. Herbert Rambo ihmettelee esi-isiensä uskallusta lähteä uuteen maailmaan 3 kuukauden merimatkalle. You got to imagine the uncertainty coming here to a place that you really know nothing about, but after they were here they describe it as a land of milk and honey. Siirtokunnan suomalaiset olivat alun perin Savosta Ruotsiin muuttaneita metsäsuomalaisia. Historioitsija mielestä side metsään näkyi siirtokunnan suhteessa alkuperäiskansaan. The most lasting thing is the peaceful relations with the native people. Kalmar Nyckel ehti tehdä 4 matkaa Atlantin yli ruotsalais-suomalaisen siirtokunnan aikana. Itse siirtokunnan historia jäi lyhyeksi, vajaaseen 20 vuoteen ennen kuin se menetettiin hollantilaisille. Siirtokunnassa elettiin lyhyen historian aikana luokkayhteiskuntaelämää. Ruotsalaiset pomoilivat, suomalaiset huhkivat. The Swedes may have been in control, but the Finns were the ones who made the colony work. Itsenäisyysjulistuksen allekirjoittajan John Mortonin sukujuuret ja hirsimökkirakentamisen taito, siinä lienevät ne 2 asiaa, jotka amerikkalaiset 375 vuotta siirtokunnan perustamisen jälkeen sen historiasta yhä muistavat.